Here they come. Very good evening, dearest friends. Oikein hyvää iltaa kaikille rakkaat ystävät. And warm-heartedly welcome into our series of meditation. Sydämellisesti tervetuloa tähän sarjaamme mietiskelyjä for helping the climate change conference now in United Kingdom, which is starting in few days, jossa keskittäydymme auttamaan ilmastokokouksessa, joka alkaa muutaman päivän päästä. There are actually already the pre-work is in process ja tuo esityö on tekeillä. There has been just yesterday in Rome the meeting of the countries which were concentrating upon this coming conference in Rome. Tuossa Roomassa oli tuo jo esikokousta eilen, and all kinds of meetings are going on already in Glasgow, United Kingdom. Ja kokouksia on menossa jo, näitä esikokouksia tuolla Glasgowssa. But before we are starting, because we are going to go until the 13th of November, actually the conference is ending the 12th of November. Kokous päättyy 12. marraskuuta, mutta me päätämme 13. But we still continue one day over. But because this is so important work, and hopefully you all who are now participating can also
be with us to the end. Ja toivon tietysti, että kaikki te, jotka nyt olette mukana, ne voisitte olla koko tämän prosessin ajan. So that's why let us have a few minutes of silence and create some kind of thought form, which you will express. We will have a moment of silence every day. Today we have 12 minutes of silence, so we do certain things and start our organizing work upon mental plane. So that's why let us create the mantra, or if you have some mantra that you don't have to create it, but if you want add somehow your own thoughts, your own heart felt wish to hierarchy. So let us have the moment for that you can actually have your thoughts concentrated. Voitte nyt hetken aikaa keskittäytyä, jos haluat jonkun erityisen mantran, jonka itse kehität, tai jos on tietysti joku jo olemassa, mutta voit kerätä ajatuksia kokoon. Sillä pidämme 12 minuutin hiljaisuuden, jonka sitten voit esittää hierarkialle. So let us have this few minutes of silence. Okay, you can, of course, then during the coming days, you can refine your work. Ja tietysti tulevien päivien aikana voit yhä vain tehdä tuota invokaatiota paremmaksi. And then in the end of these days, we will, if you can share your prayers, we will collect them together. Ja sitten näiden päivien päätettyä me keräämme näitä rukouksia sitten yhteen, or maybe even before. Let us see, maybe the day we start, we can collect them together and share with everybody
So in your own meditations you can then use them also. Taikka sitten kun aloitamme, niin ehkä jaamme nämä keskenämme, niin voitte käyttää omissa mietiskelyissä. During these days we are going through few things, not too much of the instructions. Please follow the news. Näissä mietiskelyissä me emme käy niin paljon kaikenlaisia luettuja asioita läpi tai toista, mitä tapahtuu, seuratkaa uutisia. But always few little things to pinpoint and then to get our mind focused upon this work. Mutta muutamia kohtia niin, että mielemme voi olla keskittäytynyt. Today a few things. There is this kind of campaign by United Nations which is directed to individuals. Yhdistyneiden kansakuntien yksi kampanja on tämmöinen kohdistuva toiminta yksilöihin. It says that to preserve a livable climate, greenhouse gas emission must be reduced to net zero by 2050. That is the at the moment plan what scientists have been pointing out, or politicians, but as we know it is too late. Elävän ilmaston säilyttämiseksi kasvihuonepäästöt on vähennettävä nollaan vuoteen 2050, mutta tiedämme, että se on liian myöhäistä silloin. Bold, fast and wide-ranging action needs to be taken by governments and businesses. Hallitusten ja yritysten on toteutettava rohkeita, nopeita ja laaja-alaisia toimia. And in that we have to keep our inner support and call as much as help as possible. Ja näihin meidän tulisi kutsua niin paljon apua kuin vain mahdollista. The transition to a low carbon world also requires the participation of citizens, especially in advanced economies. Mutta siirtyminen vähähiiliseen maailmaan edellyttää myös kansalaisten osallistumista, erityisesti kehittyneissä talouksissa. Act Now is the United Nations campaign for individual action on climate change and sustainability. Act Now on Toimi nyt on Yhdistyneiden kansakuntien kampanja yksilöllisten toimien puolesta, ilmastonmuutoksen ja kestävän kehityksen puolesta. Every one of us can help limit global warming and take care of our planet. Jokainen meistä voi auttaa rajoittamaan ilmaston lämpenemisessä ja huolehtimaan planeetastamme. By making choices that have less harmful effects on the environment, tekemällä valintoja, joilla on vähemmän haitallisia ympäristövaikutuksia, we can be part of the solution and influence change. Voimme olla osa ratkaisua ja vaikuttaa muutokseen. They have been creating an app. So they are saying that use the app to log your actions and contribute to the global count. He ovat kehittäneet tämmöisen appin ja pyytävät kirjautumaan tuohon ja kirjaamaan sitten toimintasi ja osallistumaan sitten maailmanlaajuiseen pyrkimykseen. I think that we all could use that and start to even deeper sense take action. So here are 10 things, very, very easy things that we all could do. Tässä on nyt 10 tämmöistä esimerkkiä, mitä kaikki meistä voi tehdä. So 5-minute showers only, 5 minuutin suihkuja vain. Driving less, vähentää ajamista. Meat-free meals, lihaa vapaata aterioita. Local produce, käyttäen paikallisia tuotteita. Recycling, kierrättäminen. Lights off everywhere all the time when possible, pitäen valoja, sammuttaen valoja, turhia valoja. Unplug, ei pitäen minkäänlaisia
värkkejä, tietokoneita sähkössä, refill and reuse, käyttäen uudelleen ja täyttäen asioita, zero waste fashion, eli tämmöinen nolla tuhlaaminen, muoti, and bring your own back, ja kantain omaa kassia. Ja I think that we can also add the list what comes to you, your mind during these days. You can add them into the chat, and we hopefully, Michael Crow, if you can then collect them if anybody gets any good ideas. So you can feel that, and let us use these days really working in group mind, that what we could be bringing forth through the ethers on the physical plane, and then we will announce them. So it makes that then this thought has come into flesh, and that is one part of our work. Ja mitä tahansa sitten tulee vaikka uusia ideoita, niin voitte vapaasti tuohon chattiin kirjoittaa, niin kerätään niitä sitten ylös ja jaetaan toinen toisillemme. So it is again described that United Nations Postal Administration has published that these global actions that people can take in their daily lives to confront the climate crisis and help the planet. Tuo Yhdistyneiden kansakuntien ryhmä on julkaissut tämän maailmanlaajuisen toiminnan, jossa ihmiset voivat tehdä jokapäiväisiä elämänsä muutoksia ilmastokriisissä. Act Now is the United Nations Global Call to Individual Action to Climate Change. Toimi nyt on YK:n globaali kehotus yksilöllisiin toimiin ilmastonmuutoksen torjumiseksi. The campaign is a critical part of the United Nations coordinated efforts to raise awareness. Kampanja on kriittinen osa YK:n koordinoituja pyrkimyksiä lisätä tietoisuutta, expand ambition, laajentaa kunnianhimoa, and promote action for climate change and accelerate implementation of the Paris Agreement. Edistää ilmastonmuutosta koskevia toimia ja nopeuttaa Pariisin sopimuksen täytäntöönpanoa. Primarily an online and social media campaign, Act Now educates and encourages individual actions, mainly by promoting the adjustments of consumption patterns. Pääasiassa verkossa ja sosiaalisessa mediassa käytävä kampanja Act Now kouluttaa ja kannustaa yksilöllisiin toimiin, pääasiassa edistämällä kulutustottumusten sopeutumista. And of course we all can then in our own ways teach our grandchildren, or maybe it is the opposite, maybe the grandchildren are teaching us all. I think that the young people are very, very aware. Ehkä se onkin niin päin, että meidän lapsenlapsemme opastavat meitä, sillä he näyttävät olevan todella paljon valveutuneempia kuin me. So Antonio Guterres, Secretary General of the United Nations, were pointing yesterday. Antonio Guterres, YK:n sihteeri, eilisessä kokouksessa sanoi seuraavaa. So this was in the opening remarks to the media at the G20 meeting in Rome. Nämä olivat avauspuheenvuoron sanoja medialle tuossa G20-kokouksessa Roomassa. We are at a pivotal moment for our planet. Olemme planeettamme kannalta ratkaisevalla hetkellä. Several recent climate announcements might leave the impression of a rosier picture. Useat viimeaikaiset ilmastoilmoitukset saattavat jättää ruusuisemman kuvan. Unfortunately, this is an illusion. Valitettavasti tämä on illuusio. The current national determined contributions, formal commitments by governments, still condemn the world to a calamitous 2.7 degree increase. Nykyiset kansalliset määritellyt
maksut, hallitusten viralliset sitoumukset tuomitsivat edelleen maailman tuhoisaan 2,7 asteen nousuun. Even if recent pledges were clear and credible, and there are serious questions about some of them, we are still careening towards climate catastrophe. Vaikka viimeaikaiset lupaukset olivat selkeitä ja uskottavia, ja joistakin niistä on vakavia kysymyksiä, olemme edelleen matkalla kohti ilmastokatastrofia. Under the best case scenario, temperature will still rise well above 2 degrees. Parhaassa tapauksessa lämpötila nousee vielä reilusti yli 2 asteen. That is a disaster. Tämä on katastrofi. If we want real success and not just a mirage, we need more ambition and more action. Jos haluamme todellista menestystä, emmekä pelkkää kangastusta, tarvitsemme lisää kunnianhimoa ja toimintaa. That will only be possible with a massive mobilization of political will. Se on mahdollista vain poliittisen tahdon massiivisella mobilisoinnilla. And I think all of us, we should, towards our own country, if you can, have one friend or make a triangle of your own people to work towards your government and support inwardly that in our political groups, in our governments, much more bolder actions would be taken place. Eli jos voisimme kerätä 2 tai 3 ihmistä omasta maastamme ja alkaa työstämään sisäisesti kohti hallitusta, että näitä rohkeampia päätöksiä tulisi tehdyksi. And that requires trust among the key actors. Ja se vaatii luottamusta avaintoimijoiden keskuudessa. Today, trust is in short supply. Nykyään luottamuksesta on pulaa. There are serious questions of credibility. On vakavia uskottavuuskysymyksiä. We see dangerous levels of mistrust among the big powers. Näemme suurvaltojen keskuudessa vaarallista epäluottamusta. And that is in our EUN work where we are working with this destiny triangle between Russia, United States and United Kingdom. Ja tuota vahvistamme, mikä on kohtalon kolmio Venäjän, Yhdysvaltojen ja Englannin välillä. But then when we think about China, all of that is something which is preventing and working for the Black Lords. All these bad relations are working for those forces which are against human evolution. Kun katsomme myös Kiinaa, kaikki ne ihmissuhteet ja suhteet auttavat mustaa tai pimeinen veliskuntaa ja voimia, jotka ovat ihmiskunnan kehitystä vastaan. So when we think about our last years of the Forerunner, we can see that we have so much work and we have real work for ourselves. Kun katsomme näitä viimeisiä vuosia, edelläkävijöiden vuosia, meillä todella on paljon ja todellista työtä tehtävänä. When we look from these angles, we see that we do not have to even sleep during the night. We have to work also during the night. And these kind of meditations are such that we are really trying to build the focal point upon the mental plane, that we can create this magnetic point, center through which the inner workers can work, and especially now the angels, what we are rehearsing to work with whom we are rehearsing to work. Ja tämän tyyppinen työ on juuri sitä, että pyrimme yhteisesti rakentamaan magneettisen keskuksen mentaaliselle tasolle, jonka kautta sisäiset voimat voivat sitten toimia, ja erityisesti enkelit, joiden kanssa harjoittelemme myös tekemään työtä. So let us start now. Let us take few deep breaths. Nyt
Hengittäkäämme muutaman kerran syvään. And we align with the group of scientists. Ja nyt virittäytykäämme tiedemiesten ryhmään. Thus, everything at the moment is based somehow upon their clarity and their understanding. Kaikki tällä hetkellä tavallaan liittyy siihen tiedemiesten ymmärtämiseen ja heidän selkeyteen. Scientists are observing changes in the Earth's climate in every region and across the whole climate system on Earth. Tiedemiehet havaitsevat muutoksia maapallon ilmastossa kaikilla alueilla ja koko ilmastojärjestelmässä. What is climate symbolizing to you? Mitä ilmasto ilmentää sinulle symbolisesti? The pure air is of course related to Buddhic plane. Ja tietysti puhdas ilma tai ilma liittää meidät buddhiseen tasoon. So now let us align with this climate change conference. Virittäytykäämme nyt tuohon ilmastokonferenssiin, which is known as COP26, mikä tunnetaan COP26 nimellä. And try to find the inner group which is working now. Ja pyri löytämään tuo sisäinen ryhmä, joka työskentelee tällä hetkellä. That we recognize each other, our vibration within, niin että tunnistamme, huomioimme tuon sisäisen värähtelyn, ryhmän värähtelyn sisäisyydessä. Now we will have a few images just for us to have this kind of physical image of the area. Ja nyt on muutamia kuvia vain siitä, että saamme kuvan tuosta fyysisestä ympäristöstä. This meeting will be the biggest event of its kind ever held, of course, in United Kingdom, but we can think now it is the key meeting for all of us. Tämä on kaikista suurin kokous ikinä, tietysti yhdistyneessä tai Englannissa, Britanniassa, mutta myös ihan maaplaneetan laajuisesti tämä on tärkein kokous.
And here we see some of the surroundings, this building in the center. Here will be the place of here will be the place of the meeting. Ja tässä näemme näitä yleisiä kuvia, jossa tuo kokous tullaan pitämään. It is on the left, this like UFO kind of building. Se on tuo vasemmalla oleva ihan kuin UFOn näköinen rakennus. We align with this area. Virittäydymme tähän alueeseen. Here we see very clear tässä näemme hyvin selkeästi tuon. And now quietly and gently, let us move our focus, mental focus above this building. The building which is on the right. Virittäydymme nyt, viritämme itsemme tuon rakennuksen, joka on oikealla puolella sen yläpuolelle. We are going to have very precise, structured meditation later. That today we are just aligning and reorganizing ourselves. Tulemme vielä tarkempaa työtä tekemään nyt. Harjoittelemme ja organisoimme. Let us align with the world group. Virittäydymme maailmanryhmään. The new group of world servers everywhere, in every country. Virittäydymme joka maan uuteen maailman palvelijoiden ryhmään. And let us call their help from all directions. Kutsukaamme heidän apuaan kaikilta ilmansuunnilta. Align with your triangle group. Virittäydy kolmioryhmääsi. Call them. Ja kutsu heitä. Let us visualize above this place, great angel, directing angel. Visualisoi tämän paikan yläpuolelle ohjaava enkeli.
who is under the Christ, joka on Kristuksen alaisuudessa. Visualize underneath the angel our tiny little point of light. Ja tuon enkelin alle näe pieni valonpiste. That point of light, that our focus and invocation is magnetizing. Fokuspiste, joka magnetisoituu meidän invokaatiosta. We call the help of angels who are working under the Christ. Kutsumme enkeleitä, jotka työskentelevät Kristuksen alaisuudessa. We can now imagine that these angels are gathering around this place. Näemme, kuinka nämä enkelit kerääntyvät tämän paikan ympärille, protecting, suojellen. We are aligning with this stream of thoughts which are already pouring from these traveling members. Virittäydymme myös siihen virtaan lähestyviä edustajia. There are going to be over 20,000 people involved in this meeting. Yli 20 000 ihmistä tulee olemaan tässä työssä, tässä kokouksessa. Not having their participation in the meeting itself, but in all kinds of works which is done around this meeting. Ei varsinaisesti tuolla puhuina, mutta kaikella muulla tavalla liittyneenä noihin päiviin. And the inner participation, let us try to reach our intuition and sense all of these prayers of the spiritual groups who are now involved, religious groups who are sending their blessings and prayers. We are aligning with that inner work. Me virittäydymme tuon sisäiseen työhön, mikä tehdään kaikkialta planeetalla. With massed intent we stand, and our ranks are steadily increasing. Joukkotarkoituksessa me seisomme ja joukkomme kasvavat. With an increased focus of the will to good, hyvän tahdon keskittymisen myötä, with a clearer apprehension of future possibility, selkeämmän tulevaisuuden mahdollisuuksien ymmärtämisen myötä, with a fixed determination, kiinnitetyn päätöksen myötä, that the world move forward in conformity with the divine pattern, niin että maailma etenee yhdenmukaisesti jumalallisen polun kanssa. With an urgent cry for help ja välittömän avunhuudon myötä. We give our help. Me annamme apumme.
Let us invoke the quality of trust between the countries which are going to be participating, 196 countries. Me kutsumme toivoa, luottamusta näiden 196 maan välillä. Throughout these days, we invoke trust. Kaikkien näiden päivien aikana me kutsumme, tuemme luottamusta. And let us dedicate our work to Christ and to his hierarchy. Omistakaamme työmme Kristukselle ja hänen hierarkialleen. And we state, we have gathered in your name. Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. Let us draw the group energy from the solar plexus to the heart center. Vetäkäämme ryhmäenergiaa solarplexuksesta sydänkeskukseen. And we prepare to work strongly through our hearts during these days. Valmistaudumme työskentelemään voimallisesti näiden päivien aikana sydämistämme. Generating the trust, ylläpitäen luottamusta. And now draw the energy from the heart to your head center. Ja venäämme energian sydämistä pääkeskukseen. And we center the force in the head center. Keskitämme voiman pääkeskukseemme. Holding the consciousness steadily in the light. Keskittäen tietoisuuden vakaasti valoon. And generating the light into the conference. Välittäen valon konferenssiin. Imaginatively we connect ourselves using the Antakarana with a triad. Mielikuvassamme yhdistämme itsemme käyttäen Antakaranaa triadiin.
in your own words, let us offer ourselves to the soul for cooperation and to the hierarchy, to Christ. Omin sanoin tarjoamme itsemme sielun yhteistyöhön ja hierarkian yhteistyöhön. Let us be very aware of the leaders of the race. Olkaamme todella tietoisia rotujen johtajista. The leaders of humanity, ihmiskunnan johtajista, the inner leaders, sisäisistä johtajista. And we will work now this 12 minutes, opening now our work for this coming period of time until the 13th of November. Avaamme nyt tuon sisäisen tien 13. päivä ensi kuuta asti. Pidämme 12 minuutin hiljaisuuden and you can then offer your prayers, affirmations, your thoughts. Ja voitte esittää ajatuksianne, affirmaatiot ja rukoukset to Christ and to his hierarchy, Kristukselle ja hänen hierarkialleen. 12 minutes of silence. 12 minuutin hiljaisuus.
Let us now send a special blessing for all of those representatives of the countries of the world. Lähetämme erityisen siunauksen kaikille niille maiden edustajille. And also have your responsibility in this work also towards your representatives of your country. Ja meillä erityinen velvoite siunata Suomen edustajistoa. May they be brave, full of insight, and strong. Olkoon nämä edustajat kaikki rohkeita, täynnä sisäistä näkemystä ja voimallisia. Imaginatively, to this meeting room, let us create a circle of trust. Ja tuon huoneeseen, jossa kokous tapahtuu, luokaamme luottamuksen piiri. We will, during these coming days, we will work even deeper with that, with angels, calling angels for different work. And now we will listen Eleanor Roosevelt's how she's reading the Great Invocation, and I have to use the YouTube, so just a moment that I can work with this. So let us participate with the Great Invocation with her, a disciple. Ja virittäydymme tähän oppilaaseen Rooseveltin suuren invokaatioon. Are joining together to say the Great Invocation, a prayer which belongs to no group or individual, but to men and women of goodwill everywhere. The Sunday editor of the New York Times has said, we need, in addition to the A-bomb and the H-bomb, what I call the S-bomb, the spiritual bomb. You are invited to share in the meditation of the Great Invocation as it is repeated by an outstanding American, Mrs. Franklin D. Roosevelt. This is Mrs. Franklin D. Roosevelt speaking from New York within the United Nations building. We're living today in a troubled world. In many parts of the world, people have a sense of discouragement as to whether they will ever solve their difficulties. And it seems to me that those of us who feel that a spiritual leadership is necessary in the world are looking for ways in which to express what we feel. And someone sent me the other day an invocation. It is called the Great Invocation. And it seems to me to express the aspirations held by many people throughout the world, so I'm going to read it to you on this program. The Great Invocation. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men.
Let light descend on earth. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. From the center where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the Master knows and serves. From the center which we call the race of men, let the plan of love and light work out, and may it seal the door where evil dwells. Let light and love and power restore the plan on earth. Today is World Invocation Day. And let this power through her words touch us and through us make the change according to the plan in this meeting. Nyt tuo voima noiden sanojen takana laskeutukoon ryhmän kautta kokoukseen. Let us envision healing to the climate. Visualisoikaamme ilmaston paraneminen. Let us send strong vision towards the future. Lähettäkäämme voimallinen visio kohti tulevaisuutta. And with that, we visualize that incredibly good results will come out from this COP26 meeting. Näkäämme, että uskomattoman hyvät tulokset tulevat tästä konferenssista. That the world leaders dare to make decisions for the benefit of all, for the earth. Että maailman johtavat uskaltavat tehdä tarvittavat päätökset kaikkien ja koko maaplaneetan hyväksi. Thank you, dearest friends. Kiitämme rakkaat ystävät. We will continue tomorrow
And here in Finland, at least we move to the winter time, so please check the time schedules, what time it is for you. Ja täällä sitten ensi yönä siirrymme talviaikaan ja huomenna aloittelemme sitten muistaakseni kello 9 Suomen aikaa. But now, from now on, we continue for 2 weeks with this. Thank you so much for your participation. Ja kiitämme todella paljon läsnäolostanne. Good night from Finland ja hyvää yötä täältä etelästä.